Maanjäristys. Itse asiassa aika suuri sellainen. Ensimmäistä kertaa. Olemme lähdössä tänne hienolle Fuji-Hakone-reissulle ja saamme hienot varrat kaikki päällämme. Ja tämmöiset hienot viuhkot, millä voi viuhkuttaa kääntyviä. Ja oikein hienoja. Täältä lähdemme siis, emme lähde monoreilillä, vaan lähdemme bussilla jostain täältä paikkeilta. Siellä on Nikoja. And in Hakone, there is Lake Ash, and we take a pleasure boat at the lake. But it's a short ride. It's not so long. It takes only 15 minutes. 5 minutes. So it's a short ride. But we take a boat at the Lake Ash. After that, we are going to take a ropeway, cable car near the lake. After that, we are coming back to Tokyo by bus, in this bus. Siellä on imperiaalinen palatsi. Kuten varmasti näette. And the white building on the right side is the Supreme Court of Japan. And on the left side, there is Yoyogi Park. Yoyogi Park is on the left side. This is a very good park in Tokyo. Tässä on meidän Basten-battle. Tuossa tuolla on tuolla. Ja tuolla on ilmeisesti jotain. Fujivuori ei näy, koska on pilviä. Tylsää. Noita nyt oikein vaikutus. Kuinka yllättävää. Päivä on erittäin kaunis ja aurinkoinen. Mutta siellä on Fujivuori pilven peitossa. Fuji. On kyllä aika hieno vuori, täytyy sanoa. Tällainen pilvinen. Niin. Aika kaunis möhkäle. Näkymä Fuji Visitor Centerilta olisi voinut olla mistä vatkainen. Epäreilua. Ei ollut. Näitä pilviä yläpuolella katsottuna. Okay, now on the right side, we can see Mount Fuji. On the right side. On innokkaita turisteja katsomassa Fujivuoren kauneutta. Jetro ja Niko, mitä tuntuu olla täällä kauniin Fujivuoren edustalla? Minkäpä sinä, että näette tuossa taustalla? Vähänkö hienoa. Ja jotta ei olisi aivan epäselväksi, niin minäkin olen täällä. Siinä oot. Näin. Vähänkö oot. Ei tän toki onnistu. Oon mä täällä. Yeah. We are getting off at the fifth station here, and please come back to this point. Okay, please come back here by 12 past 12, 30 minutes break here, okay? 12:20 here. I'll be here, I'll be around here. So please come back to this point by 20 past 12, okay? Söimme ruuan, en pystynyt kuvaamaan sitä, mutta se oli tämmöistä nuudelia. Tuollainen teki sitä. Ja nyt voisimme käydä tuolla maailman reunalla. Täällä on lapsia pihastelemaan kauneita. Wow. Näyttäkö hienolta? Very short. And Any Finnish? sorry? Any Finnish words? Finish. Okay. Finish. Hei, mitä cool? Kiitos, hyvä. Minun nimeni Kats. Kiitos.
Nyt tietää mihin se 80 € meni. Yes. Say hi to the camera. Tältä näyttää meidän 80 € ateria. En ihan. Täällä on kunnon vihreätä teetäskentää ja... Missä on keittoa? No. Näyttää hyvältä. Isiä. Ja jotain. Saari on lihapyörä. Mutta tämä tässä on sitruunakuorutteella päällystettyä lootukskukan juurta. Jälkiruoksi meillä on tämmönen oikein herkullinen sitruunasorbetti. Okarisven jäädyke. No oikeastaan joo. Jotain semmoista. Totta. Old shit. En usko. Ciao! Hei, moi! Mamma mia! Okay, sunrise guest, we are arriving at the fast pier, so we are arriving at the fast stop English, French, and German, Spanish. Tuolla me olimme. Siksi ei näkynyt maisemia, koska oli pilviä. Jäi maiseman katselu vähän vähäiselle tämän pilvisen sään takia. Harmittavaa. Saimme kuinka surullista ja samalla niin haikeaa